Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. No niin, no Ex-Criminalsin aika taas. On joo. Tänään puhutaan sitten, kun jos ei ole itse Ex-Criminal, mutta isä ja äiti voi olla. Eikä Jari ole. Vahtera, joo. Tervetuloa. Mistä päin? Vantaalta. Aa, ei ole sen pitämältä. Mä tulin sen tää Tampereelta. No niin. No. Harmittaako, kun Vantaalla ei ole SM-liigajoukkuetta? No ei oikeastaan. Mä odotan, että se Forssan palloseura nousee sieltä vielä joskus. Aa, no on se mahdollista. Eikö Forssan koripaito kova koripallossa? Ainakin ollut joskus. Oli joskus joo, ja Forssan alku oli myöskin. Siellä oli varmaan Suomen kovin koripallokaupunki aikana. Niin. Kaksi miehistä oli SM-liigassa ja naisista kaksi joukkuetta. Oletko kuullut se Jope Ruonansuun Forssasta biisi? Oho, se on ihan tosi hyvä. En mä vitsi tässä laulaa, ei, mutta ei, te voitte, jotka se kiinnostaa, niin googlatkaa, se on aika hyvä. Joo. Okei. Mutta mennään hengelliselle puolelle ja vähän sinne muistoihinkin. Ja sun isästä ja äidistä. Harvinaista. Isä ja äiti on ollut molemmat linnassa. Ja sä oot linnan lapsi, sä oot ollut Kohdussa siellä vankilassa. Joo, kyllä. Kerrotko vähän tästä ajasta, mitä isä ja äiti sulle on kertonut? No joo, no ne ei kyllä kertonut mulle mitään, että mä niin kuin itse asiassa aikoinaan löysin niin kuin mun isän ja äidin kirjeenvaihdon. Ja tietenkin muistan, niin kun mentiin esimerkiksi Kakolaankin, niin ne mutkat, se mutka tie sinne, kun mentiin ylös, niin muistan sen tosi hyvin, niin kun alle kouluikäisenä, kun sitä mentiin faijaa kattoon. Mutta mä en ikinä muista niitä vankilatapaamisia esimerkiksi. Ja se mä tiesin, että isä oli aina vankilassa. Ja 3 kertaa mä muistan, että mä näin mun isäni silloin, mutta aina meillä oli kotona oli niin se tyhjä pöytä, jouluna odotettiin. Mutsi aina mietti, että missä se mahtaa olla ja mitä sille mahtaa kuulla, jos oli vapaana ja näin. Ja sitten äidin vankilasta olosta mä sain tietää sitten vasta vähän yli 20-vuotiaana. Mun äiti oli ehtinyt kuolemaan siinä vaiheessa, ihan vähän aikaa oli kuollut. Ja sitten kerran istuin yhdessä kuppilassa ja siinä tuli sitten kaveri kysymään, että onko se sitä veljessarjaa. Mä sanoin, että joo, on. Että sanoit, että no, onko se nuori niistä? Mä olen, että sanoit, no, sä olit silloin meillä vauvana, kun sun äiti oli lusimassa. Ja se oli mulla aika kova shokki. Ja mä ajattelinkin sinne heti, että ei tää voi olla niinku totta, että ja sulin sen tavallaan sisälläni, niin kunnes sitten mä mun veljen kanssa kerran aloin keskustelemaan asiasta, että voiko tämä minulla totta, että mutsikin on ollut vankilassa ja kyllähän se sieltä sitten tuli ja sitten sai vielä myöhemmin tietää, että mun äiti oli silloinkin jo vankilassa, kun hän odotti mua. Että niin sä oot ollut lusimassa jo ennen kuin sä synnyitkään. Juuri näin. Joo, se onkin erikoista. Mä olen yksi tässä Suomen nuorimpia vankeja. varmaan isälässä oli tämä alkoholihomma siinä varmaan ollut, kun minkä takia hän linnassa sitten muuten. Joo, todella voimakkaasti. Että se oli nimenomaan, että kännissä meni aina niin hommat sekaisin. Että, ja eikä sitten koskaan selvinnyt niin kotioa asti, kun pääsi esimerkiksi lusimasta, niin se oli sitten ensin käytiin kaverit läpi ja sitten se oli semmoinen aika. Mutta se on nykyään hei, sama homma. Kaveri vakuuttaa linnassa, mä tiedän monta tapausta, niin ne siellä itkee ja valittaa kaiken, että pitää päästä lomille ja pitää olla perhetapaamiset, ja kun perhe on niin tärkeä. Sitten kun vapaudutaan, niin se kuitenkin se kama on sitten se tärkein. Piriluukku on se tärkein. Niin. Sinne jää ja sieltä haetaan. Ei kerennä näkee edes. Muutama vuosi sitten Hesarissa kirjoitettiin, oli isänpäivän alla, lauantai-päivänä oli artikkeli siitä, että kuinka vangit on motivoituneempia vanhempia, varsinkin niin kuin isät, kuin siviilissä olevat, että ne haluaisi huolehtia perheestä ja näin edelleen. Ja mulla vähän niin kuin käämit kilahti siinä kohtaa, ja mä aamuyöllä kirjoitan sitten Hesarin vastineen niin kuin vangin lapsena ja tällainen. Ja niin kuin sanoin siinä just sen, että se oli niin kuin ihan järkyttävää, kun aina niin kuin odotti, että faija tulee, mutta se ei kuitenkaan tule. Fillarilla vedän sinne bussipysäkille, odotan milloin tulee bussi Turusta, jos isä olisikin siellä. Eikä se koskaan tullut. Ja sitten se viimeinen kerta, kun se tuli, niin sittenhän se oli semmoinen, että hän sitten sillä reissulla kuoli. Että kyllä siinä, mutta se oli aika mielenkiintoinen, kun mä kirjoitin sen, niin sen vastineen siitä niin kokemuksen, oman kokemukseni kautta. Niin mulle soittaa sitten toimittaja, soitti samalla niin kuin lauantai-aamuna. Sä oot, että hei, huomenna isänpäivä, voidaanko me julkaista tämä?
Mä ajattelin, että ei mitään, että sinne vaan, että hän vähän muokkaa tekstiä oikeaan asuun ja laittaa luettavaksi. Ja siellä se sitten oli. Mm. Sitten mä päätin kuitenkin sen niin, että mä olin kuitenkin silloin jo uskossa ja näin, mutta päätin kuitenkin sen niin, että kaikesta huolimatta mä kuitenkin kunnioitan mun isääni. Isässä kuitenkin oli. Niin, että se oli kuitenkin mun isäni. Mm. Ja Jumala kuitenkin käytti häntä, että mä oon tässä tänä päivänä. Kirjoittiko hän sulle koskaan mitään? Osoittiko hän sua kohtaa koskaan mitään? Viimeinen osoitti, siis mä muistan sen ne muutamat kerrat. Mä sain joku 3 kertaa. Yksi kerta oli semmoinen, kun sillä iso leijona tatuoitu rinnassa. Mä sain nukkua hänen vieressä. Kun hän käytti aina aluspaita, että tatua nyt ei näkynyt. Ja sillain, ja sitten kun hän oli mun vieressä ja hän sitten, kun mä pyysin, että näytä mikä siellä oli, sitten näytti, veti hitaasti sen paidan ylös sieltä, paljastui se leijona. Et sen muistan aina, se oli myös tosi hieno. Ja sitten seuraava oli semmoinen, että me ehdittiin yhtenä kesänä käymään niin pari päivää Turussa, käytiin museoita ja tämmöisiä läpi ja oltiin ja sovit, että ensi kesänä jatketaan. Mutta sitten se taas meni. Mm. Oliko hän hyvä isä silloin, kun hän oli? Joo, mulla oli hyvä muistikuva ja sitten vielä sen, aina niin kuin mä vielä kuvittelin vielä paljon enemmän, mitä se on, kuin se, mitä se oikeasti oli, että hirveästi piti valehdella koulussa, että paijaa öljyporauslautoilla ja aika, kyllähän koko kylä tiesi, että minkälainen tausta niin kuin meidän perheessä on. Että. Meille tulee tässä nyt yhden edesmenneen gangsterin tytär kohta. Mä olin vielä tämän gangsterin rikostoveri aikanaan 80-luvulla ja me oltiin aina lelutehtaalla töissä sitten, kun lapset tulee, että me ollaan lelutehtaalla, iso lelutehdas, Sörkkä. Joo. Mites minkälaiset oikeasti vauriot se jätti? Sä oot jälkeenpäin varmaan miettinyt, että mitä tämä kaikki aiheutti sun elämääsi käytökseen tai kouluun tai johonkin? No oli varmaan paljon sellaisia asioita, mitä itse niin kuin tavallaan edes ymmärtänyt. Totta kai oli turvattomuutta. Ja oli tietenkin sitä, että kun pelättiin, että jos se isä tulee joskus kotiin ja se onkin sitten vaikka kännissä tai jotakin muuta. Mutta siinä on semmoinen pelko, kaipaus ja tietenkin se toi oman turvattomuuden. Ja sitten totta kai se toi myöskin semmoisen, että okei, että onks mä niin kuin sitä samaa. Että niin kuin muistaa aina mutsin sanat, kun se sanoo jossain vaiheessa, että sä oot kuin isässä. Sitten mä aina rupesin miettimään, että kummalle se isä oikein oli. Että aina tuli niin kuin se vähän se negatiivinen niin kuin sieltä. Sieltä. Ja sitten tietenkin, kyllähän se oli kova paikka, kun sai tietää, että oma äitikin, että se on ollut vankilassa ja myynyt pimeätä viinaa ja yrittänyt elättää kuitenkin niin kuin iso. Meilläkin oli kaiken kaikkiaan niin kuin 8 lasta ollut ja mä olin niistä niin kuin nuorin. Ja mun iso sisarukset piti musta huolta silloin, kun mutsi oli kiinni ja tällainen näin. Ne piilutteli mua, ettei mua vielä lasten kotiin. Että kyllä siinä, mutta nämä oli kaikki, mitkä mä sain tietää sitä myöhemmin. Mutta sitten oli niinku se, että ymmärsi, että ei ollut toivottu joka paikkaan ja oli aina vähän niinku epäilty. Niin koulussa, kuin sitten vaikka jos olin menossa vaikka kavereille, niin joo, ei meille voi tulla. Tuttu tunne. Mullakin oli yksi paikka, mihin mä kyllä pääsin niinku koulukavereilla, pelattiin sakkia ja kaikkea, mutta ei mua esimerkiksi ruokapöytää ikinä pyydetty. Joo. Että sain nälissäni sitten olla. Joo. Että kyllä se, ja sitten niin kuin koulussa joutui aina, oli niin kuin tavallaan se syypää. Silmätikku. Joo, silmätikku. Ja mä en ymmärtänyt silloin, että mistä se niin kuin johtuu. Vaikka mä en ehkä osannut edes ajatella, että okei, että no kun tietääkö ne, että isä on ollut vankilassa. Totta kai ne tiesi kaikki. Että olihan me varmasti tämmöisen sosiaaliavun piirissä ja jonkunnäköisessä hoidossa ja vartioinnissa, että... Mitä aikaa silloin elettiin? Että minä vuonna sä oot syntynyt? Mä oon syntynyt 65. Samana vuonna kuin minä? Joo. Kato, mä epäilin, kun oli näitä salaliittohommia tuossa, kun oli tuo korona kaikki, niin kato, viime vuonna, kun mä täytin, ei kun toissa vuonna, kun mä täytin 56. Niin. Ja mä olin syntynyt 65. Niin kaveri oli syntynyt 56 ja täytti 65, niin mä epäilin, että siinä oli varmaan joku salaliitto tai joku. Kyllä. Okay. miten se heijastui sun käytökseen koulussa? Sustahan tuli myös aikanaan huippu-urheilija, sä oot Suomen mestari, myös nyrkkeilyssä. Joo, kyllä mä olisin. Ruvesit sä, kumpuskoo tämä turvattomuus ja tämä kaikki, että sä halusit kamppailu-urheiluun ja jollain lailla jotakin hakea? No joo, siinä oli varmaan se, että oli, ensinnäkin oli koulu kiusattu. Että oli niin kuin siellä vähän, mä olin hirveän kiltti. Ja hirveän arka, herkkä, tosi herkkä. Mä olen aina semmoinen itkupilli, mutta mä olen ollut niin myös sen toiseen puoleen, niin se on semmoinen joko tai. Ja mä sitten muistan, että kun me mentiin, olin, kun mä mun isä oli kuollut silloin, mä olin 10-11 vanha. Ja
menin ekaan kertaan niin kuin treeneihin. Ja siellä oli valmentaja, mikä oli niin kuin tosi hyvä tyyppi. Ja se otti niin kuin sillain suojaan. Sitten tuli isä sulle. Siitä tuli isä. Ja, ja sitten mä niin kuin treenasin. Ja mähän olin 3-14-vuotiaana. Mä kävin joka päivä salilla. Mulla oli koululiikunnasta oli vapautus, että mä sain treenata lajikohtaisesti. Ja ensimmäisiä SM-kisoihin sai hopeita seuraavana vuonna kultaa ja tällainen näin sinne sitten meni. Mutta sitten oli se, että... Oliko nuorten vai ihan... Ihan junioreista. Joo. Ja sitten niin kävi niin, että sitten se alkoi menemään sinne kadulle myöskin. Niin. Ja alkoholi tuli hyvin nopeasti. Että tuli käytettyä keskiolutta ja vähän kiljua tehtiin poikien kanssa. Ja se kun meni päähän, niin sitä kädet toimi ihan samaan tahtiin. Ja sehän ei ollut kauhean hyvä. Niin. No sitten aina sai ojennusta vähän valmentajalta ja... Mikä oli niin kuin ihan oikein. Sitten joutui aina tavallaan niin kuin saamaan sen paikkansa jälleen, että sä kelpasit ja sovit siihen porukkaan. Se oli semmoinen 3 kuukauden tiukka syyni ja sitten lopulta tulee valmentaja perään ja sanoi, että Jari, eikö lähdetä kokeilemaan taas. Ja taas se homma meni. Se oli hirveän raskas. Ja sitten lopulta mä sitten lopetin ja kun mä lopetin, niin musta aina tuntui siltä, että mä tein niin kuin pahimman niin kuin teon, en itselleni, vaan sille mun valmentajalle. Mä en koskaan pystynyt kohtaamaan häntä enää niin kuin sen jälkeen, vaan siinä oli semmoinen väärä, semmoinen velvollisuus. Ja niin kuin semmoinen, mä oon ollut suorittaja, mä oon tehnyt töitä paljon elämässä ja mä oon aina tehnyt sillä, että mut hyväksytään sen työn kautta. Että se jää semmoiseksi. Nythän moni voi sanoa, että sä yrität miellyttää Jumalaa, kun sä oot papiksi opiskellut. No, tiedätkö, mä oon käynyt sen läpi. Joo. Mä tiedän, sitten siitähän meitä uskovia aina syytetään, että mä niin kuin just muakin, että mä niin kuin tässä yritän nyt sitten kelvata sen mun menneisyyteni takia, että sen takia mä oon tullut uskoakin ja kaikkea. Joo. En ymmärrä, että tämähän on viime kädessä Herrasta tämä asia. Niinhän se on. Eihän, kukaan ei voi lähestyä Jumalaa, jolle Jumala vedä puolensa niin. Ja itsellä oli se, että mun puolesta rukoiltiin ekan kerran Teetuvalla. Just kun mun fai oli kuollut sinä talven. Ja mulla jäi aina mieleen se, että kun siellä oli, niin ne oli niin mukavia, ne ihmiset. Ne heitti pihalle välillä jäähtymään, mä liikuin isompien poikien kanssa. Ja oli kova pakka, ne olette kunnolla. Ja sitten varttitunnin päästä, no niin, ootteko te rauhoittunut, tulkaa, täällä on taas pullaa ja teetä. Ja taas pidettiin kitaria ja laulut. Joo, ja oli tosi mukavaa ja näin. Ja, mutta siitä meni sitten kuitenkin yli... Vähän yli 20-kymppisenä tein sitten niin kuin uskonratkaisun sillä niin kuin ihan oikeasti. Ja täytyin pyhällä hengellä, kävin kasteella ja näin. Mutta mä olin niin kuin semmoinen, mulla kävi niin kuin seurakunnan ovet, niin kuin salunan ovet. Sisään ulos. Ja papitkin sanoi sitten jossain vaiheessa, Jari, me ei voida auttaa, me ei tiedetä, mikä sua vaivaa. Ja kyllä se oli se rikkinäisyys, oli niin kuin se. Niin ei voinut luottaa mihinkään. Ja tunsi, että mä petän, jos... Ja just niin kuin tämä, että tehdään niin kuin täysillä se, mikä tehdään, ja sitten huomaa, että väsyt. Olin niin Jumalan mies olevinaan ja sun muuta. Miten mikä ne salunaovet laittoi sillä lailla, että ne loppu heilumasta? Missä sait sä sielunhoitoa vai jonkun veljen rinnalle, joka alkoi olemaan sun kanssa? Ei. Se tapahtui sillä lailla, että mä olin 20 vuotta niin kuin kamppailen. Mä olin jo luovuttanut koko jutun. Mä tästä ei tule enää mitään. Tämä ei ole, niin kuin, tämä ei ole niin kuin mun hommani. Ja sitten kävi sillä, että mä olin työelämässä, mulla oli ihan hyvä duuni ja tällainen, ja siellä tuli määrätyt vastoinkäymiset, alkoi seinät nousee joka puolta niin kuin vastaan. Ja mä olin ollut raittiinakin jo muutaman vuoden siinä, että mulla ei ollut enää niin kuin päihteet, ei ollut elämässä mukana. Mulla oli niin kuin asiat äärimmäisen hyvin, mutta Jumala puuttu sydämestä. Ja sitten vaan tuli niin kuin se stoppi, että... Mä ajattelin, että tästä ei tule mitään. Mä muistan, mä kävelin tuolla metsissä ja sanoin Jumalalle, että ei tämä voi olla totta, että mä en onnistu missään. Teen mä hyvää tai pahaa, niin se menee aina niin kuin vähän niin kuin mönkää. Mikä ikäinen silloin olit? Tämä tapahtui vuonna 2009. Joo. Mulla on yhtä tuoreita sunne. Mä tulin 2007. On se raju koulu joskus. Ja nyt sä siis Forssan helluntaseurakunnan pastori. Ei vaan Korson. Korson. Kuka puhuu Forssasta? Hänen nuoruudestaan. Sinä puhuit näistä Forssan jääkiekkoa. Okei. Niin, koripallosta. Eikö mä ihmettelinkin, että miten me ollaan törmätty, kun mä oon Forssan helluntaisen käynyt puhumassa, eikä tästä kauankaan ole. Niin Korson helluntaisen. Joo. Kyllä. Mä taas liikaa. Sä sait silloin kuitenkin jo ilmestykseen näy, että sinusta tulee hengellisen työn tekijä. No joo, se oli aika mielenkiintoinen, että mä olin siinä, olin mökillä kaverin tykönä Somerniemellä ja,
ja tota noin, niin mun vaimo soittaa sitten sunnuntaina mulle, kun mä oon siellä mökillä, että Jari, että mä kävin seurakunnassa, että siellä on hyvä olla. Ja mä sitten päätin siinä, että okei, että niin mäkin menen seurakuntaan ja että mä teen parannuksen. Mulla tuli ihan niin kuin sellainen selkeä, että mä teen selkeän niin kuin parannuksen. Ja mulla ei ollut mitään tunnetta enää, niin kuin semmoista mitään hengellistä, että jotain hienoa niin kuin johdatusta tai sun muuta, vaan ihan niin kuin tämmöinen järjen päätös. Ja maanantaina mä menin sitten tuonne Helsingin Saalemiin ja kysyin, että onko täällä pastoria paikalla ja oliko se Björk-paikka vai mikä se Peter oli siellä ja se rukoili sitten mun puolesta. Ja seuraavana päivänä menin rukouskokoukseen. Ja siinä rukouskokouksessa mä sain niin kuin tämmöisen ihan niin kuin näyn tai ilmestyksen. Mulla oli silmät auki tai silmät kiinni, niin mä näin, että mä puhun ihmisille. Niin. Ja ne ihmiset oli valkeisiin pukeutuneita. Ja mä ajattelin, että sehän tarkoittaa, että ne on niin kuin uskovia. Ja enkä mä sitä ajatellut sen enempää, mutta sitten 2012, kun mut siunattiin seurakuntaan työhön, niin silloin mä siinä tilanteessa tajusin, että Kähkösen Veijon apupastoriksi Malmille, niin siinähän mä tajusin, että hei, tää oli se juttu, mitä Jumala näki. Että mä oon seurakunnan paimen. Sait sitten parhaan oppi-isän, mitä pääkaupunkiseudulla on, voi joo, sanoa näin, miehen, kokemuksesta. Miehen, mikä oli täynnä rakkautta, että paimenen syy. Joo, ja Veijon ohje oli aina se hieno, sanot Jari, muista, älä ole ketään vastaan, äläkä kenenkään puolella. Että se on paimenen asenne. Niin se oli semmoinen, mikä mursi. Ja oli kyllä semmoinen, että sanotaan, että seurakunnassa oli herätystä, niin se mies laittoi, niin kuin, tai Jumala hänen kauttaan laittoi kynnyksen niin matalaksi, että sinne pystyi kuka tahansa tulemaan. Juuri näin, se on tärkeää. Valitettavasti joissain seurakunnissa on vähän sillä, että mäkin aikanaan, kun tulin tuonne Tampereelle reilu 3 vuotta sitten, niin en vitti nyt seurakuntaa mainita tässä, mutta kun kävin siellä sitten, niin vähän oli tämmöinen, ei kukaan tullut juttelemaan eikä mitään. Ja sitten kaveri, kun oli soittanut sinne, niin viesti oli vähän, että katsotaan nyt sitten, kun se vapautuu, että jos se voisi sitten vaikka harkita niin kuin sinne. Mutta niin. Joo, onneksi nyt on löytynyt kuitenkin sitten. Tampereen vapaakirkko kuulutaan vaimon kanssa. Joo. Ja kyllähän se on sitten, että onhan se aina semmoinen niin kuin, miten sen sanoisi, kun kovista taustoista ihmisiä nousee ja tulee. Mä olen ollut koko aika siinä, niin kuin, siinä että mun ei käynyt huonosti, että mä selvisin. Mä jotenkin koen, että mulla oli aina semmoinen yliluonnollinen varjelu, sitä kavereita meni vierestä ja tapahtui kaiken näköistä, mutta aina mä jotenkin niin kuin olin siinä, tiedätkö, niin kuin sillä lailla, että Jumala vaan varjeli. Niin ehkä joutunut vankilaan tai mihinkään. Taito yhdellä lyönnillä sun tasoinen kaveri. Niin kyllä. Siinä äkkiä voi istua 5 tai 10. Kyllä. Ja ne oli tosi lähellä. Ne oli tosi lähellä. Niin kuin, että, muistiko siellä niin jengi sulta, että sun faijas oli kova frakaa vetää viinaa, Jari, susta tulee vissiin samanlainen. Tuliko näitä viestejä? Tuli. Ja sama niin kuin mun broideista, kun mulla oli kato, seuraava veli oli 10 vuotta vanhempi ja niin. Sitten vanhin oli 18-19 vuotta vanhempi ja kun sekin oli vielä, just yksi tuttu soitti, mikä tunsi hänet, niin sanoi, että hän muistaa, kun oli Broidis kanssa putkassa, niin sanoi, että poliisit ei saanut sitä muuten rauhoittua kuin paloruiskulla 1,5 tuntia jäähdytteli. Sitten kun se oli tarpeeksi jäässä, niin ne sai sen niin kuin viileeksi. Ja sitten niin kuin odotettiin koko aika sitä, että mä oon samanlainen. Sehän oli se niin kuin yksi, että sä oot niitä. Ja sitten vaikka oli nyrkkeilytausta, niin se oli niin kuin käsittämätön, että ne halusi niin kuin vielä koittaa. Että onko se, niin kuin sama, onko se yhtä kovaa kuin ne sun Broidis? Kyllä. On hieno asia. Kyllä. Mutta Jumalaa saa kiittää, että ei tapahtunut mitään isompaa aika. Mitäs se on tästä, kun lähdetään ajamaan pohjoiseen ja Lahden tietä, niin se on Korso Kerava Järvenpää, eikö se niin? Niin joo. Ja kyllä. Sulla on tämä maantieto hallussa. On. Hän on ollut tekemässä Mäntsälän. No niin. Ei, kun Järvenpään ohitustietä sitä 86 keväällä, kun sitä Järvenpään pohjoisliittymä rakennettiin, niin mä oon siinä ollut jumppereille näyttämässä, mihin kipataan. Ja näin voi suorittaa myös tuomio. Mä olin Mäntsälän työsiirtolassa silloin ekan kakun lopulla. Ja olen Mäntsälän työsiirtolan hallitseva pingismestari vuodelta 86. Ja tätä paikkaa enää ole, joten titteliä ei voi riistää. Minkälainen, mennäänkö me vielä vähän äitiä? Muistin. Niin. Mistä äiti säikäri on aina rakas pojille, eikö? Tiedätkö sä, mistä se lusi se sun äitisi? No ainakin viinaa myötä piti perheen hinnassa. Vaasassa oli myös, Vaasassa oli naisten vankila aikoinaan kanssa.
Puhuitteko sitä äidin kanssa koskaan? Ei, eihän puhunut koskaan. Sitten mä tiedän, mä sain tietää ne vasta silloin parikymppisenä hänen kuoleman jälkeensä. Heijastuiko hänen elämästään tämä tausta? Muistatko sitä merkkejä, että Mimmi ei olekaan ihan tavallinen? No joo, kyllä sillä oli semmoisia aika radikaaleja niin kuin kasvatusmetodeja, että muistan aina, kun otin 50 pennisen äidin takin taskusta ja ajattelin, että ei se varmaan tätä huomaa. Ja sitten kun tulin kotiin, niin se otti ranteesta kiinni ja laittoi käden niin tuohon pöydälle ja otti veitsen ja sanoi, että sitten se on tästä poikki ensi kerralla. Anna palo, vaikka viimeinen kerta. Se oli NBK:n edelläkävijä. Joo. Sieltäkö se Lauri on sitten tämän ottaa? Ei, me kyllä matkittiin Jakutsan mafiaa, mutta saman periaate. Joo. No sitten se 50 penniset jäi sinne äidin takitasku. Joo, ja kyllähän siinä oli, pakkohan se oli pitää kovaa kuri tuommoiseen vilkkaiden poikien kanssa. Se toi kyllä semmoisen määrätunlaisen, että meitä aina kehuttiin, että me ollaan kohteliaita. Me avataan aina mummoille ovet ja näin, ja eikä meillä ollut semmoista pöllimistä eikä tämmöistä. Mm. Ainoa oli sitten se, että vähän riehannuttiin välillä. Että. Joo, ja kävi sitten tapaamassa välillä siellä Kakolanmäellä sitten isää. Joo. Ja ne piti kuitenkin yhteyttä aina. Joo, ja sitten siinä oli, mä muistan, että sen mun äiti kertoi joskus, että silloin kun se oli menossa mun isän kanssa naimisiin, niin se oli sanonut sitten, niin kuin Kakolan johtaja oli pyytänyt äidin juttu sille ja oli sanonut, että älä mene sen kanssa naimisiin, että se on parantumaton rikollinen, että se ei tule koskaan muuttua, että se on niin kuin, se mies ei muutu. Ja kyllä ne siinä oikeassa oli sitten, että... Mitä hengellisyyttä ei kohdannut koskaan, että mistä sitä? Ei mun tietääkseni. Se on, kyllä... Noissa tapauksissa on se kaksi vaihtoehtoa. Niin se. Monttu tai Jeesus, ei se muu kyllä, ei kyllä se on. Kun sanotaan aina, että vankilakielisestä parantaa niin kuin rakkaus, eli hyvä nainen, tai kuolema tai hauta, tai kuolema tai Jeesus. Mutta ei niistä kaksi varmaa toimii, niin on hauta ja Jeesus. Ei se hyvä nainen kannasta. Se eukko on pari vuotta. Niin. Kahden vuoden kyllä. Jatkoajassa. X-Criminals. Pyhä Jumala,
Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Jari, vahtimestari Vahteran kanssa. Ei, kyllä hän on pastori. Ai eikä vahtimestari? Ei, seurakunnassa on eri. Miksi sä sanoit pappi? Eihän helluntais ole pappi, se on pastori, eikö se ole virallinen? No en mä tiedä, onko virallista. Joo, on tietenkin. Helluntais on yleinen pappeus, noudatetaan Raamattua ja sitten on erikseen viranhaltijat seurakunnassa. Mä tykkäisin kyllä saarnaajan nimitystä. Niin se on se legenda, niin kuin Niilo Ylivainio. Ai maallikko saarnaaja. Niin, kyllä. Niin. Mutta pääasiat on voitelu ja kutsu. Niin. Ja arvaa mitä yksi mun ex-appiukka sanoi aikanaan, että julistajista niin kuin mustakin, että kyllä sen jokaukko sen voitelun saa, kun uskossa lähtee touhumaan. Mutta sitten on eri asia, että kuka sen pystyy pitämään. Niin, kyllä. Siinä se juttu on. Kyllä. Se on vähän niin kuin ryöstö vanhasta rikollismaailmasta, kun muistellaan, niin saalin hankkiminen on erittäin helppoa. Meet vaan paikalle aseen kanssa, otat saalin haltuun, mutta sitten se saalin pitäminen onkin vaikeampaa. Kuulijat, näin ei saa. Niin. juuri näin, ja siinä kyllähän se voitelu onkin semmoinen, niin, että voi tulla monia asioita, mitkä menee niin kuin sen, itse sen kutsumuksen ohi. Niin. Kyllä mun mielestä siihen ei ole mitään muuta, niin kuin, jos haluaa voitelun säilyttää, niin se on se rukous ja Raamatun luku. Ja, niin kuuliaisuus ja vielä sille kyllä sanalle pitää olla. Joo, juuri näin. Joo. Joo. Mennään se vähän sinne Malmin aikoihin. Sait oppi-isäksi Veijo Kähköseen ja sait nähdä seurakunnassa aika hyviä aikoja. No onneksi se Tismo Kähkösen saanut. Joo, se on sitten ollut sitä. No, tuo tosi kuuluisa vasikka. Joo, mutta puhutaan vähän näistä. Kuulijoita kiinnostaa, mitä kulissien takana tapahtuu, kun ihmisiä tulee uskoa ja seurakunta menestyy. No, mä joskus Veijolle, kun itse sitten lähdin, oli tuolla Vantaan kotikirkossa ja sitten siirryin tuohon Korsoon. Ja Veijon kanssa puhuin joskus siitä, että mikä Veijo on niin kuin herätyksen salaisuus, kun Veijon aikana Ähtärin seurakunta kaksinkertaistui, ne rakentaa uuden seurakuntarakennuksen ja sitä tulee Malmille ja seurakunta kolminkertaistuu sen hänen palvelusaikanaan. Ja Veijo sanoi, että joo, että Herra sanoi hänelle, että pidä seurakunnan ovet auki. Että se on niin kuin se, mutta sitten Veijo sanoi näin, että herätys on ilmapiiri, minkä Jumala antaa. Että sitä ei voi kukaan niin kuin repiä väkisin niin kuin taivaasta alas. Vaan se on, että Jumala antaa sen ajallaan ja näin. Että. Ja kyllä mun mielestä silloin, kun myös seurakunnassa on vielä semmoinen hyvä oikealla tavalla, ymmärtäkää oikein, oikealla tavalla suvaitsevainen ilmapiiri, että se ei ole semmoinen, missä katsotaan niin kuin ajallisia titteleitä ja oppiarvoja sun muita, vaan että katsotaan oikeasti, nähdään ihmisissä se, että kuka, ketä Jumala haluaa käyttää ja nähdään ne armotukset ja tällaista otetaan oikealla tavalla käyttöön. Ja se, että seurakunnassa on hyvä olla. Että kyllä se on niinku, mä uskon, että se on niinku semmoinen, mikä sitten lähtee avaamaan sitä, myöskin sitä ilmapiiriä niin, että se, kun jos ihmiset tietää, että hei, tuolla on hyvä olla, niin sinnehän ne kävelee. Totta kai. Jumalan rakkaus ja semmoinen paikka, missä parantua. Niin, kyllä, että saa hoitua ja hoitua olla, että kyllä se on semmoinen, nämä on isoja kysymyksiä ja mä luulen, että kukaan niihin ei oikein ammattilainen ihmisenä vastaamaan. Että olisiko armosta kysymys? Armo on, se on niin. Sehän on semmoinen, että niin kuin mä itse, mulla on semmoinen kaikkein rakkain kirja, mikä mulla on Raamatun jälkeen, on tämmöinen kirja kuin Armo kadoksissa. Jos joskus saatte käsiin, niin se on semmoinen. Miten tämä liittyy sun elämään? Kerro kuulijoille. Joo, se liittyy sillain, että silloin kun mä parikymppisenä annoin elämäni Jeesukselle, mä olin hirveän lakihenkinen ja ankara itselleni. Ja tämmöinen, mä löysin kyllä kaikki mahdolliset pykälät ja sun muuta näin toisissa niitä vikoja ja sun muita. Ja sitten niin siellä on semmoinen teksti sitten, että sinulle, joka et enää jaksa, sanoma sinulle. Ja se sitten siellä kerrotaan siitä, että kuinka sinun ne parhaimmatkaan teot ei riitä Jumalalle. Että sä et voi tehdä niin hyvää parannusta, että se kelpaisi Jumalalle. Että ainoastaan se Jeesuksen ristin työ niin kuin riittää, hänen sovitustyö, hänen se maahan vuotanut sovintoveri, mikä kolkatalla vuodet, se on ainoa, mikä riittää.
Ja se oli mielenkiintoinen, kun mä uudistuin, niin mulle tuli heti, että mä haluan tämän kirjan uudistaa. Ja sitä ei löytynyt. Mä katsoin netistä, onko missään divareissa tai missään. Ja sitten mä löysin sen jostain jonkun seurakunnan kirjamyynnistä, vai oliko se tavaratalon jonkun kauppakeskuksen Ota tästä korista. Ja siellä se oli jälleen, mä luin sitä, että vau, tämä on mahtava teksti, koska mulla oli niin kuin armokadoksissa. Mulla oli niin kuin niin totaalisesti se, että mä ymmärsin toisten kohdalla Jumalan armoa paljon paremmin kuin omalla kohdallani. Esimerkiksi vaikka tänä päivänä niin kuin pastorina, niin mä tarvitsen vielä enemmän sitä Jumalan armoa kuin koskaan ennen. Että se on vaan niin kuin sanotaan, että Siperia opettaa, että Mooseksen laki. Niin, kyllä. Niin tässä kohtaa pitäisi se yleinen harhaluulo tosiaan niin kumota sillä lailla, että kaikkien pitäisi ymmärtää se uskovien ja myös ei-uskovien, että siihen ristin työhön ei ole mitään lisäämistä eikä poisottamista, että yksin armosta. Että kun niinhän ne sanoo myös, että olen lukenutkin tämän, että meidän parhaimmatkaan teot eivät vie meitä taivaaseen. Mutta sitten taas huonoimmatkaan teot, kun me turvataan Jeesuksia, niin ei estä pääsyä. Niin. Että näin se vaan, että se on turha silleen paranella itseensä. Mutta totta kai se hyvä elämä ja hyvät teot seuraa sitä kuuleisuutta sanalle, koska Raamattuhan kehottaa meitä tekemään loputtomasti hyvää. Nyt mennään Raamattuun. Pastori Jari Vahtera, ole hyvä. Kerro, mitä sana tuo kuljon. Tämä on semmoinen Raamatun paikka, mikä on ollut mulle äärimmäisen tärkeä silloin, kun mä uudistuin vuonna 2009. Ja mä luin tätä varmaan, jos mä paljon valehtelen, semmoinen 3-4 vuotta, niin mä aloitin aina näillä jakeilla päiväni. Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehotan siis teitä, veljet. Antakaa ruumiinne eläväksi, pyhäksi, Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Tämä on teille järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkää mukautuko tämän maailman ajan menoon, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää, hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Mikä kohta tämä oli? Tämä on roomalaiskirjan 12 luku ja jakeet 1 ja 2. Tässä puhutaan järjellisestä Jumalan palveluksesta. Tämä antaa itsensä, oman ruumiinsa, siis tämän mun kehoni, eläväksi, pyhäksi, Jumalalle mieluiseksi uhriksi. Kyllä. Niin semmoinen, että oikein niin kuin nauratti aina se, kun mä niin kuin aloitin päivän silleen, mä ajattelin, että vau, että Jeesus, mä oon tänään tässä ja tänään mä haluan antaa itseni jälleen sun käyttöön, että käytä miten parhaaksi näet. Ja se oli aika hienoa juttua, että paljon tapahtui asioita ja näin edelleen. Että tämä on oikeastaan semmoinen, mikä pitäisi olla jokaisen, ketään juuri tullut uskoon, niin kuin tavallaan lukee niin kuin iskostaa se, että mä voin antaa itseni. Onko tämä viesti vangeille nyt sinne Riihimäelle? No viesti vangeille Riihimäelle, jos että muistakaa, että joku odottaa teitä. Että joku venaa teitä kuitenkin, tiedätkö, että ei, jokaisella ihmisellä on joku, joka odottaa. Että mä muistan, kun mä olin joskus, kävin Riksussa puhumassa ja tulin just tällä niin kuin teemalla, että mä oon itse niin kuin vangin lapsi. Ja muistan, kerron siitä, kuinka mä odotin isääni ja kävin, ajoin, tiedättekö, niin kuin pikkupoikana sinne bussipysäkellä monina päivinä. Vaikka tiesin, että se ei ole tulossa. Mä vaan menin. Mä tiedän, että linja-auto Turusta tulee tuosta suunnasta. Katoin aina, kun ihmisiä ei tuisää. Ja sitten kun olin siellä Riksussa puhumassa, niin mä muistan, kun mä istuin siellä etupenkissä ja mä jännitti aivan hirveästi. Mä ajattelin, mitä kummoisia karpaaseja ja kavereita sieltä tulee. Ja tietenkin, kun tuli yhtäkkiä, tuli se tunne, kun me niin kuin sitten aloitetaan se tila, jossa mä katselin, mutta tämä sali täynnä, tämä kirkko on täynnä pikkupoikia. Tiedätkö, niin kuin sillä lailla, että määrätylle tasolle elämässään jäänyt monista eri syistä. Ja se oli jotenkin niin käsittämättömän hieno. Ja miten niin kuin rohkaista siihen, että hei, ettei teidän elämä on merkityksetön. Että on mahdollisuus. Joku kaipaa, joku odottaa. Ei ole yhtä ainutta lasta olemassa tässä maailmassa, tai omaista, joka ei kaipaisi sitä isänsä tai äitiänsä, joka on tavalla tai toisillaan pois tavoittamattomissa. Joo, ja kaikkihan ne, kun ne puhutaan, että linnanjätkiä ja kova naamoja ja tämmöisiä, niin ei ole yhtään kovaa miestä. Kaikki on vaan pehmeitä tai erittäin pehmeitä. Kyllä. Ja se on varmaan se,
Se, että ei ole sitä rakkautta. Ei ole saatu, niin ei osata antaa. Se on se kierre ja kirous, mikä jatkuu. Kyllä. Opetetaan lyömään, sillä kasvatetaan, niin nyrkki heiluu ja sitten välillä ollaan kaapissa. Niinhän sitä varmaan niin jokainen. Niin kuin minusta itsellä oli elämässä määrättyjä periaatteita, mitä niin kuin yritti niin kuin pitää yllä. Niin huomasi, kun ne periaatteet vaan murtu. Niin kuin enemmän ja enemmän huomasi, että heitä ei tämä mennytkään ihan niin kuin tämä nykymeno on mennyt sitten taas ihan toiseen ääripäähän, että nyt suvaitaan kaikki. Mm. Niin. Omalla ilmoituksella saa olla kumpi haluaa, tyttö vai poika, niin se taas menee vähän liikaa. Liikaa. Niin, liikaa vasemmalle. Mutta täytyy muistaa, että meidän tehtävä julistaa evankeliumia ja sitten mahdollisimman moni täältä saada mukaan taivaan kotiin. Hyvin yksinkertainen. Eikä tuomita. No, ei ole kauheasti. Meidän pitää olla kaikilla semmoinen terve fokus ja tehdä sitä työtä, mihin Herra on kutsunut. Eikä hajottaa itseensä liikaa. Niin. Kyllähän silloin on kaikilla kunnioituksilla niin kuin demokratiaa kohtaan, mutta silloin kun teokratia eli Jumalan niin kuin valta on sivuutetaan, niin me tiedetään, että ei siitä niin kuin seuraa mitään hyvää. Mutta mä miettin, että ehkä me nyt olisi enemmän rukoilla, kun on kaikennäköisiä lakiehdotuksia ja sun muita, rukoilla sitä, että ihmisiä tulee uskoon ja ne ei tarvitse tämmöisiä hölmöjä lakeja. Niin ihan oikeasti. Se on revolution, vallankumous, niin, kun ihminen tulee uskoon. Niin kyllä. Hän hulkaa väärät arvot automaattisesti. Juuri jos ei nyt samana päivänä, niin pari viikon päästä ainakin. Kyllä. Ja voi olla, että tämä on se, miksi pelätään uskoon tuloja niin. Ja kristityttä, että hei, on nämä meidän jengissä. Niistä tulikin Jeesuksen jengiä. Kyllä. Eikö? Mites kova polku on pastorin polku? Kuinka kovan koulun sä oot käynyt? Miten mä sanoisin, että mä oon käynyt aika armollisen polun, jos mä sanoisin näin. Että voisi sanoa, että niin kuin armoa armon päälle. Että kun mä mietin sitä koko mun elämän, niin en mä ole ansainnut. Mä en olisi niin kuin ansainnut missään nimessä niin kuin yhtään mitään. En tätä elämää, mitä mulla nyt on. Että kyllä se on kaikki ollut vain niin kuin yksinkertaisesti sitä Jumalan armoa. Ja niin kuin, jos mä niin kuin mietin sitä, että miksi mä niin kuin oon tässä. Tai mä mietin sitä, että miksi esimerkiksi niin kuin seurakuntiin haetaan tänä päivänä pastoreita, mutta niihin ei ole menossa. Ja sitten mulle tulee yksi kysymys vaan, että onko vielä niitä, jotka sanoo, että Jumala, mä oon tässä, käytä mua. Mä muistan aina, kun mulla yksi Malmilta yksi seurakuntalainen antoi CD-levyn ja Niilo Ylivainion levyn ja siinä oli Jesaja 6, missä kysytään Jesajalta, että kenet minä lähetän. Ja Jesaja sanoi, lähetä minut, tässä olen. Mutta minulla on saastainen kieli ja kansa, jonka keskellä seisoo on saastainen. Ja sitten tämä lähetä minut. Kun mä murruin siinä, kun mä kuuntelin sitä Niilo, kun se oikein väriselvällä äänellä. Ja vedin auton tien varten ja mä rukoin, että Jeesus, lähetä minut. Että lähetä minut. Ja hän on uskollinen. Hän on uskollinen ja sitten vielä siinä oli sellainen aika hieno juttu. Oli tämmöinen, että mulla oli niin kuin röyki oli semmoinen, että kaikista muusta mä olin päässyt niin kuin eroon. Ja sitten vielä mun vaimo sanoi, että kaiken muuhan uskot, että Jeesus pystyy sinusta tekemään, mutta tupakkaa sä et pysty koskaan lopettamaan. Mä menin 1,5-3 askia päivässä ja piiput ja laastarit ja kaikki muut. Siinä kun koin semmoisen valtavan pyhän hengen läsnäolon, mä sanoin Jeesukselle, mutta Jeesus, että hei, yksi juttu. Että Raamattu sanoo, että se, jonka Jumalan poika tekee vapaaksi, se on todellisesti vapaa. Että eihän mä voi kellekään mennä puhumaan sinusta. Sätkäsuussa. Mä oon Nortin kanssa sitten sen tilanteen jälkeen. Ja tiedättekö, mä olin 14-vuotiaasta vetänyt röökiä. Joo. Ja siinä hetkessä mä tumppasin ja 1,5 vuorokautta, niin mä olin palauttaa mun mieleeni, että mä oon joskus tupakoinut. Joo. Ja tänne en yhtään liioittele. Mä sanoin Herralle, että mä oon kaikki koittanut. Mä oon koittanut, oli lääkkeitä, oli kaikennäköistä laastaria, kaikennäköistä pilleriä, kielen alle ja päälle ja sinne sun tänne. Ja vielä mulla oli semmoinen työnantaja, mikä maksoi semmoisen kalliin lääkevierotuksenkin. Ei, kahta kauheammin vaan. Ja se loppui siihen. Ja se oli niin kuin mahtavaa, että mä yhtäkkiä tajun, että hei, se ei edes käy mun mielessä. Että se oli semmoinen Jeesuksen teko. Joo, Jeesuksen teko, kyllä. Ja oli hyvä sanoa Herralle, että mä oon nyt kaikki kokeillut tästä jutusta.
Sekin. Mä oon tehnyt kaikki. Ja tämä ei toimi. Niin. Sitten oli tämä viimeinen, Kristuskallio. Kyllä. Evitti käyttää sanaa oljenkorsi. Joo. Se antaa semmoisen heikon näin. Kyllä. Jutun. Tuo on todella hieno asia. Ja sitten siitä oikeastaan, kun lähti sitä seurakuntatyöhön, ensin mä olin Malmilla, mä pyydettiin vahtimestariksi. No niin. Joo. Ja mulla tuli kyynel silmään, mä sanoin, että kelpaanko minä? Voinko minä olla vahtimestarina? Hmm. Se oli aivan niin kuin, siis se oli niin, kuin niin käsittämätön juttu. Niin sinne seurakunnan ovelle? Seurakunnan ovelle. Ja oli hieno, kun sä saat kätellä ja sanot tervetuloa, rauhaa. Tarviiko siihen järkkärikortti olla? Ei, jos vahtimestari ei tarvitse. Okei. Okay. Joo, riippuu tietenkin, jos se on seurakunta, mikä vaatii näin. Mutta niin. Ja siinä sain nolla ja mä muistan aina sitten, kun yksikin frendi sanoi, että helppo sun on täällä seurakunnassa, kun sä tunnet kaikki. Mä ajattelin, niin on, kun tuu mun kanssa vahtimestariksi, säkin tunnet kohta kaikki. Hei, Pahkasikahan on lakkautettu jo, mutta sieltä sai tilata semmoisia epäjärjestysmiesnauhoja. Joo. Mennään, kehutaanko Jeesusta, eli Kristukseen seurakunnan johtajaa. Korsos on hyvä ilmapiiri, voin sanoa tän ääneen. Niin miten susta nyt vahtimestarista sitten tuli pastori? Kerro niin. Selikö vielä tähän? Siinähän se tuli. Niin, siinähän se lähti sitten vaan menemään. Joo, Veijo sanoi, että tuohon rinnalle. Sä sait jalan oven väliin ja sitten sä pyrkyrimäisesti etenit siitä. Joo, ja juuri näin. Kylpää taktiikalla. Ja vähän nyrkkeilemällä. Mutta kerrotaan vähän, Korsos on, kerropas minkälainen ilmapiiri siellä nyt on tänä päivänä ja kannattaako sinne tulla? No, mun on hirveän vaikea niin kuin itse. Saanko mä sitä auttaa? Sä saat auttaa. Mun on vaikea sanoa sitä, koska mä en ole sitä, miten mä sanoisin, että siinä, mulla on ollut semmoinen aina, kun mä oon astunut seurakuntaan sisällä, niin mulla on hyvä olla siellä. Joo. Että miten mä sen sanoisin, että mä kunnioitan seurakuntaa niin kuin äärimmäisen paljon. Mutta sitten niin, tämä ilmapiirihomma, niin se on semmoinen, joku toinen osaa sanoa sen paremmin kuin minä. No mä voisin sanoa. Mä oon siellä käynyt viimeksi eilen ja täytyy sanoa, että todella hyvä ilmapiiri ja uskon, että Jumala on tekemässä siellä paljon asioita. Siellä kastetaan, mä kuulin porukkaa ja siellä teillä on hyvä hengen läsnäolo. Ja suosittelen myös kuulijoille, jotka etsii seurakuntaa, niin Korson helluntaiseurakuntaa varten otettava vaihtoehto. Tuo ainakin poikkeama. Näin on voisin sanoa kokemuksista. Joo. Nyt ei tarvinnut pastori kehua. Joo, ja mulla on semmoinen aika perinteinen mun mielestä niin kuin ihan oikealla tavalla. Että se on seurakunta. Mm. Klassinen helluntaiseurakunta, mikä on niin kuin se raamatullinen. Mehän odotetaan tätä 3-3-3 kasia. Kyllä. Onko naisia vanhemmistossa? Ei ole. Naiset kuuluu sitten muihin tehtäviin, missä on erittäin hyviä ja Jumalan kutsumia. Eikö? Kyllä. Juuri. Joo. Mites tänä päivänä, minkälaiset tulevaisuuden näkymät sulla on omasta urasta ja onko sulla jotain haaveita ja seurakunnassa? Mulla ei ole urahaavetta. Niin kuin mä vaalit. Niin. No tämmöinen maallinen termi nyt. Joo. Kato, silloin kun mä esimerkiksi, kun mä Malmille, mut siunattiin, kun oli tämmöinen tilanne, että mä pikkasen puhuin Malmille joskus jossain tilaisuuksessa ja juonsin tilaisuutta ehkä. Ja sitten mä pyydettiin ensimmäisiä kertoja seurakunnan ulkopuolelle puhumaan. Ja mä kähkösen Veijolta sitten sanoin, että Veijo, että voisiko seurakunta siunata mua. Että mä haluaisin, että kun mä puhun meidän johonkin vierailulle, että mä voisin sanoa, että terveisiä Malmilta. Joo. Että mä en ole niin yksityisyrittäjä. Mm. Ja no sitten oli joulukuu 2010 ne siunas, mutta evankelistaksi. Ja no sitä mä olikin ihminen, että mistä evankelista tähän tuli. Ja no sitten mä kävin raamattuopistoon vuoden avointa raamattukoulua tuolla Kauniaisissa. Meillä oli tytär oli semmoisessa aika vaikeassa murrosiässä, en voinut lähteä mihinkään kauemmaksi. Mä ajattelin, että se oli ainoa niin semmoinen, mikä ei lähellä. Ja sitten mä pyydettiin seurakunta ensin kesäpapiksi, jäin hyvästä paikasta pois työpaikasta ja sitten siitä siirryttiin. Sitten vähän, mä olin 3 kuukautta sitten kyselin Jumalaa, että oliko tässä tämä juttu. Ja sitten pyydettiin uudestaan Malmille. Ja mua on aina pyydetty johonkin. Että mä oon sillä tavalla niin vanhanaikainen siinä, että mä en ole työpaikkahakemuksia laittanut. Vaan on kokenut, että Jumala on kutsunut ja sitten on myöskin puhunut niin omalle sydämelle ja jollekin toisillekin, että tämä voisi olla vaikka sun paikka. Eli täydellinen riippuvuus Jeesuksesta.
No näin mä toivoisin. Ja kyllä mulla on se, niin kuin puhut, että mikä on tulevaisuuden suunnitelma. Mun tulevaisuuden suunnitelma on se, että mä saisin palvella Herraa. Herra kädelläsi. Niin, kyllä. Että on se sitten mitä tahansa ja miten tahansa. Että ei mulla paluuta niin kuin sinne niin kuin vanhaan tota noin, juttuihin, että ne on, niin kuin, ne on siellä, mitkä on. Ja mä oon jo tavallaan niin kuin sitä omasta kuviosta jo tipahtanut pihallekin, että kai mä voisin siivojaksi päästä johonkin sitä kelvata. Että, no ei sinnekään, koska senkin pitää olla nykyään tutkinto. Mä tapasin eilen yhden, mulla on kato ABC-kortti ollut kanssa yli 30 vuotta. Mutta mulla ei ole sitä ammattia ja pätevyyttä. Mutta kuitenkin, niin sen voi kuulemma netissä suorittaa, se maksaa muutaman satasen. Sitten voisi päästä jakeluauton kuljettajaksi, jos nämä hengelliset työt loppuu. Joo, se on hyvä. Ja Tampereella varmaan on niitä. Onko sinullakin kuorma-autokortti? ABC-kortti, joo. Joo. On mielenkiintoista kuulla. Niin sitä äidin kohdusta sieltä vankeusaikana, niin tänä päivänä on hienossa hommissa Jumalan kutsumana. Ja... Tiedän vaikka, olet ollut rundissa jo, niin kuin olet syntynyt. Joo, voi olla. Joo, mutta niin tähän loppuu. Eikö Jari kannata lähteä seuraamaan Jeesusta? Onko tämä viesti kuulijoille? Kyllä, se on se viesti, että ei ole parempaa kuin tarjolla. Ei ole. Me ollaan kokeiltu kaikki. Jos olisi, niin kyllä varmasti tarjoisin ja kehottaisin, mutta kyllä mun on näin sanottava, että eihän se elämä miksikään helpoksi muutu. Mutta kuitenkin totuuden puolesta on hyvä elää ja taistella. Joo, ja se semmoinen, kun puhutaan, että valkoinen valhe ja tämmöinen, kyllä se pikkukierrollakin, niin se on epärehellistä toimintaa, eikä kyllä. Ei se kanna, että mä ainakin olen huomannut sen, että totuus todellakin vapauttaa. Kyllä. Ei ne enää painaa, se on kiva herätä aamulla levänneenä. Ja kyllä. Semmoinen jatkuva, no kuitenkin ne pahat teot, niin vaikka ei nyt kovin isojakaan olisi, ne kuitenkin painaa tuolla taustalla ja se elämä on sitten semmoista piinaavaa. Eli Jeesuksen veri puhdistaa. Niin, rehellisenä olen. Anna Jari tänään, sinä alttari kutsuu ja mä voin lopuksi julistaa sitten synnit anteeksi. Joo. Tehdään se tässä lopuksi. Joo, jos rakas kuulijani niin nyt kuuntelet tätä lähetystä ja haluaisit antaa elämäsi Jeesukselle, niin ota rohkeasti askel eteenpäin. Raamattu sanoo, että kun te lähestytte Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Ja haluatko sä tänään antaa elämäsi Jeesukselle ihan kokonaan ja jättää kaiken se, mitä sulla on takana elämässä, niin antaa olla siellä ja ottaa askeleen kohti uutta Kristuksen kanssa, niin että susta tulee uusi luomus. Ja hän antaa sulle myöskin voiman, että sä voit kohdata kaikki ne hankaluudet, kaikki ne selvittämättömät asiat, jotka painaa sun mielessä. Niin Jeesus antaa sulle avun, että sä pääst niiden yli. Hän antaa sulle ennen kaikkea rohkeuden. Jos sä et ollut ennen niin kuin rohkea pahassa, niin Jumala antaa sulle kuule käsittämättömän yliluonnollisen voiman olla rohkea hyvässä. Joo, ja sinä, joka haluat antaa elämästä tässä nyt, niin lyhyesti rukoile. Jeesus, anna anteeksi minun syntini, puhdista pyhällä verelläsi, synnytä minut Jumalan perheväkeen. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän perässä, Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen kalliissa veressä julistaa sinun syntisi anteeksi. Saat synnyt koko ajan vapauden, ilo ja rauha. Onko Laurilla Jarilla vähän loppuun jotakin? Mitäpä, sehän se on hieno ohjelma. No, toivottavasti. Tämä meni. Se on siinä. Moi. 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 Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.